Tyrkysen kuivaa joulua. Eli kuivalihaa kundilla, että tehtiin kuivalihaa kuninkaan, että semmoinen pikku yhteistyövideo, niin laitto mulle joulukalenteri. Eli kuivalihaa kundilla on näitä myynnissä. Ja siellä on luukkuja, siellä on 24 tämmöistä. Näissä on kaikissa kuivaliho sisällä ja siellä ei ottaa tämmöisiä pikkutarinoita, vitsejä näissä mukana sitten, ja oliko niissä osassa, että oli ottaa tehtäviäkin, mutta tuossa on sitten kakkosluukku. Eli 20 grammoa oli per luukussa lihta, ja se on tämmöinen niin kuin saluna ovetkos tässä. Näin, ja sieltä paljastuu sitten. Ja sitten on toinen. Eli tämä minä nyt teille, hyvät katsojat, niin kereittään tässä ennen kuin joulukuun, vai ensi viikollahan se vaihtuu, mutta minä jollekin teille tämän arvon. Kirjoitat vaan sinne, että miksi haluat tämän joulukalenterin. Kun joulukalenteri sen niin sanotusti kuivaa lihaa. Ja tehdään nyt poikkeus. Aukasta yksi luukku, koska minähän on joulukuun alussa siinä ensimmäinen ja toinen päivä, niin vaimon kanssa ollaan tuolla sairaalalla synnytyshommissa. Silloin käynnistelevät synnytyksen, niin aukasta nyt yksi luukku, kun ei välttämättä kerkiä niinä päivinä kalenteria tehdä, mutta siinä joulukuun aikana niin minä tien aina videon, kun minä aukasen nämä luukku kerrallaan. Ja originaali jerkku tuli sieltä ykkösluvusta ja 20 ramman pussi, ja siellä sitten näkyy tarinat ja näin, ja ei siinä mitään. Mutta laitellaan nyt se toinen kalenteri arvontaa ja sinne vaan kommentti, että miksi haluat sen, juuri sen, juuri tuon kalenterin, niin rykästään semmonen jollekin, ja sillä, se on sillä selvä. Ei sen kummasempia, ei tarvi sen kummasempia puhua. Mutta ei mitään, ei muuta kuin näihin kuvia ja tunnelmiin ja kuivalihakundille ja kuivalihakundin porukalle, koko porukalle sinne, niin hyvää joulua näin etukäteen. Ei muuta kuin morjens.